Pappa, mitä sinä tuo katsot? Mä katselenpahan vain tämmöstä kiilettiä. En mitään kummallisempaa. Onko se joku ruokalehti, juomalehti, alkoholilehti? No en minä. Se vaan tuli tähän tupsahti eteen ja minä. Aha. Minäkin haluan katsoa. Käännettää yhdessä sivuja, pappa. No älä sinä nyt lipsu. Tulin jo, mä nähtävästi. Panimokulttuuri kukoistaa. Suomalainen olutkulttuuri on mullistunut parissa vuosikymmenessä. Samalla kotimaisen pienpanimoiden erikoisoluiden määrä on lisääntynyt vauhdikkaasti. Valveutuneet saattavat panimo. Suomi on vanha olutmaa. Valmistaa myös pienpanimolla on pitkä. En pitäjän pikkupanimolta ei lopeta. Pappa! En kai minä nyt... Mitä? Kai tätä nyt viitte, tää saa lukea. Mitä, olitko sinä perustamassa pienpanimon vai? En minä. Ai minäkö? Ai sinä haluaisit, että minä ja Muumipekko perustaisimme pienpanimon tonne meidän hotelliimme vai? No, mikä vika siinä on? Niin, mutta sinä lupasit, että nipsu, turpa kiinni. Ai anteeksi. Oletko sinä taas rupeamassa juomaan? Et ehkä Mutta sinunhan piti lopettaa nuo hommat. Ehkäpä. Niin. Vedätkö sinä taas päästä tätä? En suinkaan. Mene nyt nipsu muuta. Viiniäkin voisi juoda. Aha. Sinulla siis alkaa taas tämä ryyppääminen, niinkö? Kai nyt minä saan nyt silloin tällöin juoda. Aha, niin että taas perskänit vetämään, niinkö? Ei, no ai aha. Nyt sinä tutkit viineen, mitä siellä seuraavaksi? Kato, tuommoinen vadelmaunelma. Mitä siihen tullo? Vadelma, me oltiin viettänyt kuivaa samppania. Hei, tuohon alkoholissa. Niin. Sinäkö rupeat tätä? Tämähän on sulle liian vaarallinen lehti. Se on ihan viinapäissä skottas. No. Minä kun en rupea ryyppäämään. Kai sitä nyt jotain saa ottaa. Jaha. No niin, mamma on hyvin tyytyväinen taas, kun kuulee, että sinä taas rupeat ryyppäämään, niinkö? No ei. Aha, selvä. Ja sinähän et lopullisesti kerro. No minähän en kerro, että sinä rupeat taas ryyppäämään. No en minä nyt ryyppäämään rupea. No rupeatpas. Ihan sama minulle, mutta meidän hotellissa ei sinulle mikään viina aukene. Baarit on kiinni kuule tähän aikaan illasta jo.
Ainakin minun ja muumipeikon ravintolassa. Joko tämä. Niin. Tuossa on kuule viiniä ihan tarpeeksi. Sitten kun sinä tilaat tommossa ja monta, niin se on ihan tillin tallin tömps tömps ja... Pappa muuten. Kysymys. No. Oletko sinä muuten koskaan ollut kännissä? Jaa, ei ole mikään vastaus. No onpas tällä hetkellä, mutta kun sinun sydämesi ei varmaan kestä, Tiina. Kestihän se nyt nuorena, eikä yksi pullo tapa mitään. Yksi pullo, sinä varmaan tilaat kohta korillisen kaljaa tänne, niinkä. Mikä ettei? Jaha. Ja minäkö se pidän turpani kiinni, niinkö? Just niin. Aha. Ja millä rahoilla sinä sen ajattelet? Ei kun sinä. Minäkö rupean sinulle kuskaamaan vitu kalja? Selvä. No. Jaha. Ja minä en rupea noihin sinun juomissa. Siis kuule ihan keskenään saat kuule ryypätä. Minä en rupea sinun kaljan kantajaksi. Oi herra isä paratko. Mitäköhän siitäkin tulee, kun mamma näkisi sinut kännissä. Ja minä saan syyttää alkoholin juottamisesta kännissä. Niinkö? Nipsu hei. Minä olen pitkään aikaa maistanut viinaa. Niin. Ja sinun pitäisi ajatella sinun sydäntäis. Totta kaihan minä ajattelen sinun sydäntäis. Niin, sinä ajattelet omaa sydäntäis. Mutta entäs muumipeikko? Muumipeikko näkee isänsä ihan huppelissa. Joo, ja minäkö rupean sinulle kaljan kantajas? Älä unta näin. Pyydä tautau. Se auttaa sinun kaljan kantamisessa ihan varmana. Se on pentu. Ei se ymmärrä kaljasta mitään. No, sitä suuremmalla syy. Haisuli! Haisuli voi tuoda sinulle kuule kaljaa ihan mielimäärin. Me pyytämään haisuli. Haisuli auttaa. Ilman muuta. Kato, te pimmessä, niin pimmetä viina, niin haisuli auttaa. Pimmetä viina! Ootko sinä nyt ihan sekas? No... Saisit aikamoiset sakot. Aha, selvä. Tässäkö sitä taas olla? Minulle kun viina maistuisi, niin en saa viinaa. On se perkele kumma taas. Haisuli auttaa sinua, kuule. Osta pimmetä viinaa, niin haisuli auttaa. Mene kysymään haisuli. Haisuli auttaa, minä en sinua auta missään nimessä. Aha. No just niin. Pillaa vaan omaa terveytesi. Ihan sama minulle. Mutta minä häivy, heippa. Nipsu odota. Enkä odota. Muista. Muista muumipappa. Pimmetä viinaa, haisuli jeesa. Aha. Ja muista, sinä pitää turpas kiinni asiassa. Juu, en kerro muumimammalle enkä muumipapan mammaa peikolle yhtään mitään. Juu, eipä. Aha, selvä. Nipsu hörösuu, se kertoo kaikki mitä vaan pystyy. Aha. Että tällä tavalla täällä. Hai.